No. En tiedä, mitäs tapahtuu seuraavaksi. Hei! Pikkasen iso toi karhu. Holy shit. Henkäs haisee pahalle. Unfinished business with the bear, he said. Karhu meni menojaan. Oi ei, nyt on kylmä. Nyt on muuten kylmä. Voiko nää pilkkoa? Voi. Joo, ei lähetä, me päästään tonne padolle lämmittelemään. Padolle lämmittelemään näitä jäseniä. Anyone here? This place looks like it's been empty for a while. Seems like the quakes did some damage here. Mä etten muuten ollut siinä. Mä etten sanoa sisällä. Juota vaan. Aina kaikki kyytiä, vaikka... Jannulla on niinku ihan liikaa tavaraa ja... Kaikki pitää ottaa aina mukaan, mikä mahtuu. Ei siellä ollut mitään, mitä saa. Matkalaukku. Rahaa ei tässä kohtaa yllättäen tarvitse enää mihinkään. Miten mä tässä pääsen tänne ylös, kun tai... se menee kyykkyyn. Nyt rupeaa sen verran lämmin, että me mennään tekemään tuli. Sen sai tänne jonnekin laitettua tuo vessa. Sinne tuskin pistetään tuli jo. Tuossa pääsee ylös. Tai jossain oli tynnyri. Okei, sen täytyy oven. Täältä on oven, kun siis koodin. Tää on ihan sikana tutkittavaa. Menee viikko tähän poikan raidaamiseen. Se on ylhäällä sitten toimisto, koska yksi... Tai siis toimisto täällä oli, sen mä tiedän, koska mä oon käynyt täällä... Täällä jossain pystyy lämmittämään. Where's admin key? Must be something we can use to fix the shortwave. On löytää paikan, mikä syttää tulee, että mä voin lämmitellä. Lämpö nousee tässä koko ajan, mutta tota... Toi ei aukea. Tää joku on, mikä voi sytyttää ja lämmittää. Perskeleen perskeles. Ei tuollakaan oo. Nyt on päällä tulee pimeäkin kaiken lisäksi vielä. Onneksi mulla on kaksi niitä soihtuu ja alhaalle vielä kolmas soihtuu, niin ei kun lyhtyy, niin... Tässä täällä alhaalla oli. Täällä ei mun mielestä niin ollut... ...mitään. Ovi, josta ei pääse kulkemaan. Täällä on edelleen vessa. Kiva paukea rotina kuuluu. Tuo oli toi paikka. Tuo on tuo eteinen. Tonne ei pääse. Täällä on tynnyri.
En sitä saa auki, siihen ei saa tulia. Come on, kai nyt jonnekin pitää saada tulet tehtyä. Paitsi voinko mä tehdä tästä ihan vaan nuotion tänne? Eikö se ole vaihtoehto? Se on tynnyri, mutta se on... Campfire. Indoors, no niin, eli ei pysty pistää su... No niin. Oi pirse. No nyt lämpenee kyllä ihan mukavasti, mut... Eiks täällä oo kaminaa eikä mitään semmoista? No miksi täällä olisi kamina, kun tää on... Sisätiloissa lämmitelty, tai tuota... Saatana, tää on ruumis. Perkele. Armin office key, noni. Joo. Flare. Thank goodness. Tätä pystyy ottaa mukaan tätä. Entä te sukkia? Nyt mulla on se office key. Missä pirussa se office nyt oli? Tää muuten menee johonkin täältäkin. En mene nyt tutkimaan sitä nyt tähän tää. Vaikka se office se ylhäällä, vaikka se täällä alhaalla? Vessa. Vaikka se oli se ylhäällä sitten. Hitaasti lompsii tämä ukkeli. Tässä se niin paljon tavaraa kannassa, että ihmikkö tuo. Eikä mut peränne joku paikka, mihin tää tuli. Kassakaappi. Mikä mun taski ylipäätään on? Find medical supply for the old... The radio part need... Find the radio parts trapper needs. Toiseen suuntaan. No. Siinä se oli. Jos mä kiertän uudestaan tää koko juttu ympäri. Missä kohtaa se nyt oli? Siinä. En kirjoittanut ylös yhtään, mitä missä kohtaa oli mikäkin, että... Tässä voi vähän aikaa mennä, kun...
tää hissukseen mennä, kun se naksahtaa sieltä, niin se... Jos menee ylitten, niin joutuu aloittaa alussa koko homma. Sieltä. No eipä hirveesti hyödyttänyt toi. Mä en vitsis lähteä kyllä yötä vasten kulkemaan mihinkään. Ai niin, olen käynyt siellä alhaalla, nyt mä tiedän mitä... Joo, olen käynyt siellä alhaalla, mä tiedän mitä sieltä löytyy. Find medical supplies for the old trapper. Find the radio parts. Tää on diskettejä. I think I can use this. Ammuksia on kyllä ainakin tarve. Mä se pienoisen sodan hoitaa tästä niin kuin näillä ammusmäärillä. Aid Station Medical Lock, no niin. Ei mä ota sitä mukaan. Okei, niin se radiokamat haetaan tietenkin sieltä tornista sieltä ylhä. Joo joo, totta kai. Hissi yllättäen toimi. Haluan laittaa tulet johonkin, mutta ei täällä ole mitään, mihin mä tulet pistäisin. Nyt kun tulee pimeäkin. What have we here? Aha, tossa oli ton medical lock. Eikä nyt mulla on ne kamat, millä lähtee takas, mut... joo. Crumble note. Tuliks ton nyt merkki tonne? Eiku... Camp Office. Siinä ei tullut mitään merkkiä tosta tekstistä. Tää on vaikka mitään mielenkiintoista pengottavaa, mutta... Mut ei mulla nyt oo oikein... Hope nobody needs this anymore. Eikö saa tarvitse näistä mitään? Katso se kellari, onko siellä mitään tynnyriä, mikä sytyttää? Tai näet... Eikö ei se ollut täällä?
Mistä se nyt mentiin? Täällä. Aika hyvin täällä on valo täällä niinku... Täällä, missä ei luisi olla valo ollenkaan enää. Täälläkin on ruumis. Kiva. This stuff will come in handy. Okei, tänne alas ei sitten päässytkään. Tuossa on täynnä romua kuitenkin, etteipä sinne olisi ollut... Tai edessä tuota tavaraa, etteipä se olisi päässyt sisään kuitenkaan. Ei se varmaan auta muuta kuin alkaa nukkumaan sit kylmyydessä. Looks like this thing isn't opening unless I can get the power working again. So that's a problem for later. I have to get those radio parts. Okei. Okei. Jälkiteksti, en jaksa lukea noin paljon. Thank goodness. Hackjaw. Mä en tässä enää kyllä, en uskalla lähteä. Täällä on kuitenkin lämmin, tai siis... Niin. This will come in handy. Siinä on valo. Istupa tähän penkille. Salty crackers. Mulla on 6 litraa vettä täällä. Tulet. Ei auta. Moro manskutin. Ei kun 3 kiloa vielä ylimääräistä tavaraa. Näistä ei ole mitään korjattavaa. Kengissä olisi... Noin mulla jalassa. Mielelläni kyllä pitäisin toiset kengät vielä niinku varoiksi, koska jos tippuu jäihin ja sitten on jotkut kengät mitä käyttää. Paljon mulla on ammuksia? 25. Ompelukitteekin iso kasa, sorkka, rauta. Kirves mua vähän huolestuttaa kuin sharpen. Joo, musta ei näkynyt missään vaiheessa tämmöstä kiveä, millä hiot tota... Perkele, kun tänne on tehty tulia mihinkään.
Mitäs mulla on lanternit täällä? Toi actions refuel. Kaikkea kamaa. Miten mä täytän tän? Cooking pot. Tää loppuu kohta niinku... Iik! Pimiä tuli. Actions. Refuel. No oil lamp. Oil available. Aha. Tuossa mä oon sitä scrap metalia, mutta mä en tarvitse sitä mihinkään tän. Jos. Mutta tää on edelleen väärä. Juus. Lähden sängyn vierään. Paitsi että mä tota nyt... Mä pimeässä osaan nukkua ilman valoa. Ei kun siis... Osaan nukkua ilman valoa. Tässähän se välissä käyn hakemassa jotain juotavaa ja jatketaan sitten. Kello on 8:30. Back to game. No. Mitäs kello? Se on sen verran aamu, että... Itse asiassa otan se, mikä oli... Täällä oli vähän se. Täällä oli vähän se. Täällä on vähiten näitä. Ei. Jos antaa nukkua, nukutaan sitten parit tunnit. Väärä nappi. Nyt hävisi sänky. Niin se mun... Mä näköjään kerrasin petrolin. Sapuskapuoli. Eat. Juodaan vettä vähän vähemmäs, koska on niin hirveän paljon. Kolme kiloa edelleen ylimääräistä tavaraa. Nyy. Teetä. Dusty Pinnacle Peaches. Mut se on tölkissä, niin onko sillä väliä? Mä voisin tiputtaa ton veden pois. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin sehän se on, mikä olisi fiksuin tiputtaa pois, kun sitä vettä saa kuitenkin lisää. Mut kun en mä halua tiputtaa vettä pois. Mä siinä ongelmassa. Clean wounds. Mä en voi tiputtaa pois. Paperit voi tiputtaa pois. Nyt ei ihan hirveesti auttanut kyllä.
Eikö voi yhdistää mitenkään, että menee turhaa päällekkäin nämä tavarat. 10 kutia tuolla, 25 ammusta sitten niinku irton tältä ja odottamassa käyttöä. Torch. Toisaalta oikeastaan jäädä tänne toi lyhty. Jääkö tuohon palaamaan? Minä lähden kotia täältä. Tallennetaan ja... Ai jaha. Täältäkö ne pitää ne radiopartsit etsiä? Jaa, mä ajattelin pitää hakea sieltä ylhäältä ne radiopartsit. Ei. No vaikka noin. Nekö piti etsiä täältä ne radiopartit? Mitä löydettykö sieltä? No okei, okay. No niin. Urhomatti. Itse mä tiputan tähän nyt sitten sitä tavaraa. Nyt mä tiputan sen veden pois. Aha, siinähän on vesipullo iso kasa. Ei mun pitää löytää täältä ne radio-osat. Löytää sit jostain avain. Kato, ammuksia. Jostain pitää löytää siis... avain. Onks tää workbench on? Mitä sanotaan täältä sen... scrap metallin? Voinko mä tehdä tästä jotain? Niinku, niin. Scrap metal. Mä en tarvitse koukkuja, mulla on niitäkin iso kasa. Joo. Mäk. Eikö scrap metallin talteen kuitenkin? Broken metal control box. Metal shelf. Hacksaw. Eli radio parts. Tuolla on... Otetaan saa... Aha. Säätökrackers. Stale. Ei oteta niitä. Hope I can still eat this. Ei kannata syödä sitäkään. Tuskin täällä on ne... Ei tomma tarttunut. Toi tulee tarpeeseen, toi... Lantern Fuel. Simple Tools. Ne tulee ehkä tarpeeseen kanssa. Ei tomma ettinyt. Saatamme sain kuten tuon ruumiset taas. Ei ihan hirveän usein tuu normielämässä noit ruumit kohdattuun. Säikäytti taas. Tommonen raato. Noi on done. Ei radiopartsit pitää löytää täältä. Karttaan ei kerro yhtään mitään. Me tarvitse kangasta nyt lisää. Ei hitti, täällä on näitä plaatikoita, mitä tutkia. Pikkusen paljon kaikkea. Brr.
Oho, meikä tuli röyhtäys. Wonder if this is any good to eat. Kyllä se varmaan on. Se oli huonona. No, saikin tutkittu jo. Tin koffi. Parit näytöt. AID Station on niinku aika pienen näköinen. Driving gloves. Mä ehkä olen, että mä en tässä ihan häkkiseltä ajamassa yhtään mihinkään. Toi ei aukee. Pry bar. Radio parts. J for info. No niin, elikkä voin lähteä takaisin. Mulla ei täällä se sorkkarauta, 29% drop. Tää toi parempi sorkkarauta mukaan. Ja varmaan palaamme tänne myöhemmin. Tai jos ei palata, niin sitten sitten ei palata. Harmillisesti täällä ei ollut niinku mitään. Ei ollut lämmittelypaikkaa. Better check in on that old trapper. Ja mulla on taas tavaraa ylimääräistä. Tästä mitä tänne... Oho. No ei kovin pitkälle heittänyt sitä. Tännekään ei sun tulta tehdä mihinkään. Karhu on varmaan mennyt pois täältä jo. Toivotaan ainakin, että se on mennyt. Vähän pelottaa taas. Susi. Ai se susi lähti karkuun päin. Kuinka on tää oikein palaa tää Flare? Saatana. Onks se kuule ihan muualle kuin tänne päin? Kylmyys vähän vaivaa, mutta mikä me tästä ei
Ei sitä takaisin vielä ennen kuin tulee liian vilpoiset olot. Tähän ei osaa kiivetä tosta ylös. Ei, olisi ollut ihmeessäni, jos olisi osannut. Oho. Kuinka kaukana mä oon? On siinä ihan pirun pitkä matka. Mut se on aamuun sarastamassa, niin eiköhän tää tästä. Eiköhän tää tästä lutviudu. Matkan teko on kyllä hidastu. Se karhu pelottaa kyllä, mutta... Mä voisin veikata, että siihen karhuun ei törmää täältä niinku sattumalta käppäillessä, vaan että se on enemmänkin sitten eventtihomma, kun siihen karhu tulee vastaan. Pääsekään tosta suoraan ylös. Tää soihtu muuta sit ihan turhaa, mutta kun soihtukertaa löytyy, niin hyvä, että soihtuja on niin hirveä kasa, niin tuhlataan. Vähän niinku uuden vuoden soihtu. Roomalainen kynttilä. Tää oikea suunta on se vielä ainakin. Jaksaa, nousee. Ja Kaurita ja Pupu. Aika lähelle päästää Kauriikki ennen kuin lähti haneen. Jättikö nuo Kauriit jälkeen? Taas ne jättää jo, koska jänniksistä jäi ainakin jäljet. No, kun voi periaatteessa seurata, mihin on mennyt jo. Nyt tää loppu tää. Sinne vaan luontoon. Kaikki roskot vaan luontoon. Jossain vaiheessa pitää kyllä metsästää joku elukka ihan vaan sen takia, että pääsee tuhlaamaan niitä ammuksia, kun... Mä oon ampunut vielä yhtään laukasta tässä koko pelissä. Kylmyyttä tai niinku pakkasta riittää, mutta muuten on ihan ok tilanne kaikin puolin. Vähän menee kyllä turhan kahdella nuolella laskeutuu toi lämpö, että... No, kyllä mä tässä varmaan ehin sinne. Nyt ei ole mitään lämmintä. Tai siis mitään mahdollista. No, nuotion periaatteessa voi tehdä kyllä. Mut se, että kuinka syttyy tämmöisessä tuiverruksessa, pitäisi löytää joku luola tai joku muu suojaisampi paikka, missä sitä tuulta rupeisi tekemään. Edelleen tänne päin. Edelleen tänne päin.
tavallaan ehkä pitää ottaa joku muu kuin easy, koska nyt susista ei ollut mitään vaaraa ainakaan vielä. Ja tästä niinku haaste on aika pieni tässä pelissä, mutta toisaalta ehkä parempi niin, että haaste on vähän pienempi. Väärä suunta. En välttämättä tätä... Tai niinku... Tää on ehkä semmonen peli, mitä en jaksa kauheasti... Niinku tahkoa uudestaan ja uudestaan, että... Tää tarinamoodi siis. Sille ehkä mukavampi, että on tämmönen... Hitaammin tai rauhallisemmin etenevä tämä peli. Tonne päinkö? No voi piru! Tää kivetät on hirveän mäen yli vielä. Tää on mitään oikoreittiä, ei siellä taida olla. On pakko kiivetä tosta. Pakko kiivetä! Siinähän on kummallisen näköinen puu. Miten nää oksat on niinku tolleen? No, ehkä ne on ihan ok oikein näköinen. Tuo kun tulee vauhdilla vaikka pulkalla tai jotain, niin se on henki pois noihin... Noihin piikkeihin, kun... Itsensä seivästää, niin... Onks tonne päin? Jaksaks tää nousta tän mäen ylös? Tää on aikamoinen... Aikamoinen kiipeäminen. Kuten vähän luovia täältä, ettei niin, niin jyrkkä ylämäki ole. Tuli saving. Damn. Tai... Ai! Mites mä ton... Mites mä ton tuota jalan oikein hoidan? Mitähän linkata sinne? Elä valita iso mies. Nyt on mentävä, nyt on suoriduttava. Nyt on mentävä ja suoriduttava tästä hommasta. Täällä on ukko, joka tarvitsee apua. Olikohan toi jalan nyrjähdys tässä niinku juonijuttu vai onko se... Oliko se... Astuinko mä jotenkin tyhmästi siihen? Aha! Se nousi tukkela ylös. Just gave you a shot of some heavy antibiotics. Might feel fine, but it'll help. But you're gonna need some time to recover. Time? You don't have time. We need to get a message out. It's important. Message? You mean to your friend, asking for medical help? Never mind that. Help me up so I can look at the radio. See if the parts you brought back are any good. No, saatko radio kuntoon? That's a military shortwave, isn't it? Maybe. I know a bit about radios. It's not like any surplus I've ever seen. Damn it! Parts look fine. So, whatever's wrong with the radio goes deeper than that. What could it be? Something to do with the power. Fuses. Kaisin tontaa seuraavaksi tehtävässä käydä siellä isossa tornissa. We have bigger problems to deal with first. The bears are out there. Hunting us. He's a smart old bastard. They'll keep us from getting out. Getting supplies. Finding help. They'll either get us or starve us out.
No jopas nyt. Aha, keskustelujuttu. The dam was pretty busted up, like you said. Place was cracked open by the quake years ago and never recovered. Was already half dead at the time. Meaning? The dam dates back to the 60s. Industrialists from the mainland wanted to use it to power a mining town he was planning to build. But the bottom fell out of the price of coal. They had to abandon those plans. Some fool tried to get it running again in the 80s. But then the forest talkers got involved and that was the end of it. Forest talkers? Pretty sure the quakes finished the job once and for all. So, who are the forest talkers? Eco-terrorists. Activists, some call them. Depends on who you talk to, I guess. Why are they out here? Well, they've been active for years. They come and go. Mostly here to throw a wrench in the works for a variety of resource projects, mining, forestry mainly. They want Great Bear to remain a pristine wilderness. You don't sound like you agree. Oh, I've no love for industry. But this is the way of the world. You have something they want. They take it. Nothing much you can do to stop it. Well, judging by what I saw in the dam, I'd say the forest talkers are still active. Well, that's good news for you. Keep your eyes open for supply caches they might have left behind. Can you tell me anything about where we are? Well, this whole area takes its name from Mystery Lake nearby. It's kind of a wilderness preserve. Though you wouldn't know it from the logging trucks. Much around there, apart from some lake cabins that'll be locked up for the season. You've already seen the dam. Railroad passes through the area. Trains come through once in a while. Fewer every year. No, ei kovin paljon. The area is mostly dead. Eiku niin, niin, no. You sound like you like it that way. Other people living out here? You gotta understand. The collapse destroyed Great Bear. There's nothing here to stay for. Chances are they're hiding from something. Or someone. And you? Why are you here? I have my reasons. No joo, on salaperäistä meininkiä. What's this unfinished business between you and the bear? Me and the old bear. Every time we meet, we make a little trade. And what do you trade? Each other's blood, mostly. Sounds like a losing proposition. Oh, I'm sure it will be. For one of us. The main reason I'm out here is I'm looking for someone. You won't find too many people out here. That's kind of the whole point. This is someone important to me. A woman. She may have passed through here a few days ago. She might have been injured. What makes you think she came through here? She passed through the tunnel leaving Milton, but then I'm not sure. Well, the roads from Milton don't lead this way. Wherever she's headed, you'll have to cross the mountains to find her. Not an easy path, even for the most experienced outdoorsman. I'll do whatever it takes. You won't get far with that bear on the prowl. What we need is to get my radio up and running, so we can find out what the hell is going on. Maybe someone out there has seen your friend.
She might be on her way to a place called Perseverance Mills. You know it? Yeah. Shit nothing town, north part of the island. Sounds about right. Yeah, I know. We were on our way there, my passenger and I, when we crashed. I need to find a way to get there, or contact her. See if she's all right. You sure she's alive? Yeah, I'm sure. Well, normally I'd make some calls on the old shortwave. Whole area's been damn quiet since those lights in the sky. Even the wildlife's acting strange. But I might have an idea. Strange? What do you mean, the wildlife's acting strange? You live out here long enough, you get a sense for the patterns in nature. Right now, the patterns are broken. Critters aren't behaving the way they should. It's like they're spooked or something. Not spooked, but changed somehow. Best way I can say it is, things don't feel right. Eipä se tarkka. Tai siis niinku selitti epämääräisesti. Well, it's a long shot. But I may know how we can find out about your friend. I'm listening. This shortwave. I use it to keep an ear open for what's going on. So how do we get the radio working? There's no reason I can see why it shouldn't be working. Well, what about more parts? Or another radio? We might find another radio. But I think I have a better idea. Problem is, it's no use with the old bear out there. Your path to a working radio, and our survival, through that bear. We have to find a way to deal with him first. Ehkä se riittää. Me palaamme tähän. Okay. So we have to deal with the bear. But you're half dead, and rifle shots don't seem to do much. So that's because the old bear, he's special. I've been hunting and trapping for years, and I've shot a lot of bears. But I've never encountered anything quite like him. A special bear like that needs special magic to bring him down. Magic? Don't worry, I'm not delirious. I don't mean literal magic, but we need the old knowledge, the old ways. What do you have in mind? There's an old story. Local legend, maybe, about one of the original settlers of this place, Spence. Story goes something like this. Spence shows up and sets up his claim shanty with his young family in tow. Tarina hetki. Generations of family have been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn, slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. Week later, hired hand goes missing, and they find him. Just a body. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge for some slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets some men together for a hunting party. They go out into the muskeg and track something big for days. Eventually corner it. Ah, it's a big son of a bitch. Son of a bitch. They've never seen. Man killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Wife's dying now. Spence believes the bear's evil spirit is killing her. Eating her soul.
We can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear. Like a boar spear, but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. Japas on taas pitkää tarina. Disappears for days. And then one morning, the wife's fever breaks. But nothing from Spence. Some men go out looking for him. And they find him. Half dead. Blood all over him. Body torn almost in two. The bear's work. The last thing he says is, spear stole the bear's soul. My wife is now free. And then he's gone. So, did he kill the bear? Nobody no. Knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear. Or any other. Pitääks hakea se keihäs nyt sieltä. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? The story of the demon bear? Spear stealing its soul? No, of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. But the old stories sometimes have truths hidden in them. Spence might have been superstitious, but he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. A spear's the way to kill that bear. And you need to get Spence's bear-killing spear if we're gonna survive the winter. Nonne. The old hunting lodge is still arvasin. A couple of days' journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it. If the spear's there, get it. It might be our best hope. And the radio? You deal with the bear, and let me worry about the radio. Let me rest. Good luck out there. Watch out for our demon. Right. Eikä me jatketa tästä sitten ensi kerralla.